Hyvää huomenta ja tervetuloa mun ensimmäisen videoon. Mä olen jo käynyt suihkussa, syönyt aamupalan ja nyt mä ajattelin, että voisin nopeasti hoitaa mun kynnet ja samalla jutella teidän kanssa ja kertoa vähän tästä mun kanavasta, mun projektista ja siitä, mitä mä yleensä teen mun kynsille kotona. Aika monta vuotta mä olen hoitanut mun kynsiä ihan itse kotona. Ennen sitä mä aina kävin kauneushoitoloissa tekemässä tällaista geelilakkausta, mutta mä tulin siihen tulokseen, että tavallinen kynsilakka ja perus tämmönen kotihoito on jotenkin terveellisempi vaihtoehto, ainakin mulle ja mun omille kynsille. Niin mä olen ostanut semmoisia kivoja tuotteita, mitä voi kotona käyttää, jotka toimii hyvin ja joista tulee hyvä mieli. Niin mä aina käytän tällaista Diorin kynsilakan poistoainetta. Se on aivan ihana tuote. Aiemmin mä käytin sellaista ihan tavallista tyylin Pirkan tai jonkun muun merkin ainetta, jota saa vaikka tavallisesta ruokakaupasta. Ja se on ollut ihan okei, mutta sitten kun mä testasin tämän, niin oh my god, mä en koskaan enää palaa tavallisen kynsilakan poistoaineeseen, koska tää on aivan ihana tuote. Se ei kuivata kynsiä, se ei haise pahalta, se toimii tosi hyvin, tosi nopeasti poistaa kynsilakan ja muuten tää pullo on niin tällainen tosi esteettinen ja näyttää tosi hienolta, kun se on siellä kylpyhuoneessa hyllyllä. Ja tämän lisäksi mä tykkään käyttää tällaista kynsinauhaöljyä. Mulla just nyt käytössä on tää Hermesin öljy, mutta se ei tietenkään tarvitse olla just tää, koska mä oon testannut myös muita erilaisia ja on paljon muitakin hyviä, mutta just nyt käytän tätä. Ja sitten tämän päivän kynsilakaksi mä olen valinnut tällaisen. Se on tosi ihana, melkeinpä läpinäkyvä, mutta vähän antaa semmoista kivaa valoa kynsille ja pysyy aika hyvin, niin ajattelin, että tää on toimiva valinta tällä kertaa mulle. Niin nyt voidaan aloittaa sen lakan poiston ja samalla haluaisin vähän höpötellä ja kertoa tästä mun kanavasta ja ideasta ja kaikkia mun ajatuksia jakaa teidän kanssa. Mä muuten käytän ihan vaan tällaisia vanulappusia, ne toimii tosi hyvin. Mä päätin perustaa tämän lifestyle-kanavan, koska mä tykkään tosi paljon kuvata sisältöä, videoita, ottaa kuvia someen ja kaikkea tällaista. Mun mielestä mä oon myös siinä tosi hyvä ja nautin todellakin tästä prosessista. Niin mä päätin, että mä haluaisin testata tehdä tällaista suomenkielistä sisältöä ja suomenkielisiä lifestyle-videoita, koska mä itse tykkään tosi paljon katsoa tämän tyyppistä kontenttia, niin mun mielestä on hauskaa, jos voi itsekin testata ja katsoa, että miltä tuntuu, koska ainakin ajatuksen tasolla se tuntuu tosi hyvältä ja toimivalta idealta. Ja sen takia haluaisin katsoa, että toimisiko se mulla ja onnistuisiko luomaan semmoisia kivoja videoita, samanlaisia, mistä mä itsekin tykkään. Ja tällä kanavalla mä haluaisin sit näyttää ihan mun tavallista arkielämää. Ja mä en aio tehdä mitään crazyä haasteita tai mitään tämmöisiä klikki-otsikoita tai mitään tommoista, koska se ei ole yhtä mun tyylinen juttu. Mä itse en katso sellaista sisältöä, en kaipaa mitään tämmöistä niinku provosoivaa mun elämään, niin itse tykkään katsoa vaan semmoista rauhallista, tavallista vlogityyppistä kontenttia ja itsekin haluaisin kokeilla luoda sellaista. Ja mun mielestä on tosi ihana jakaa mun omia hetkiä teidän kanssa ja näyttää, miltä mun tavallinen elämä näyttää, mitä mä syön, missä mä käyn, mitä mä ostan, mitä mä katson, kaikkea tällaista
tavallista ja kivaa. Mun mielestä jotenkin se on kiinnostava katsoa, miten muut ihmiset elää ja mitä ne valitsee, mistä ne tykkää ja saada siitä myös jotain inspiraatiota tai ideoita oman elämään. Se on mun mielestä tosi kiva, että some tarjoaa tällaista. Okei, nyt kynnet on puhtaat ja ne kaipaa tällaista öljyä, jota mä nyt mielelläni laitan niihin. Haluaisin olla parempi tämän öljyn käytössä ja käyttää sitä tyylin pari kertaa päivän aikana tai ainakin kerran päivässä niin kuin joka päivä, mutta mä unohdan sen ja joskus olen laiska ja en jaksa rehellisesti sanottuna, mutta haluaisin jaksaa. Mä luulen, että se tekisi aika ison eron, jos oikeasti jaksaisi panostaa ja joka päivä käyttää sitä. Ja sitten on tärkeää tälle hieroa tätä öljyä, niin se pystyy levittämään tätä vähän joka paikkaan. Noin, ja sitten pitää odottaa vähän aikaa, että se öljy imeytyy ja sitten voidaan ruveta lakkaamaan kynnet. Nyt kun mun kynnet on kunnossa taas, niin haluaisin teidän kanssa yhdessä unboxata pari uutta tuotetta. Mulla on tässä tällainen ihana paperikassi merkiltä Matteus. Se on ruotsalainen brändi ja ne valmistaa ihan superhienoja asioita. Olette varmasti nähneet niitä esimerkiksi Pinterestissä tai Instassa. Niin halusin yhdessä teidän kanssa avata ja katsoa, mitä sieltä paljastuu. Tällainen ihana paketointi. Ja tästä paljastuu tällainen ihana lautanen ja toinen ihan samanlainen. Eli kaksi tällaista aivan ihanaa valkoista lautasta. Todella ihania. Tykkään tosi paljon tästä niin kuin muodosta. Se on jotenkin mun mielestä niin hieno. Ja niitähän on erilaisia. Meillä on kotona aika paljon tuotteita tältä brändiltä, tältä merkiltä.
Ja mulla on valkoisia ja sit beigeä. Mun mielestä ne sopii tosi hyvin yhteen ja näyttää todella ihanalta molemmat värit, molemmat sävyt, niin nämä on valkoiset. En malta odottaa, että pääsen käyttämään näitä. Nämä on tietysti tällaiset pienet lautaset, mutta mun mielestä niille meillä on eniten käyttöä. Pieni lisäys meidän kokoelmaan. Mä kävin tänään kaupungilla ja mä löysin aivan ihanat housut. Mä olin jo pitkään halunnut löytää jotkut tällaiset vaaleat, valkoiset, beiget kesähousut, mutta se ei ole ollut niin helppoa, koska monet housut jotenkin on sellaiset, että ne ei ihan sovi mulle, että joko ne on oudon malliset tai jotain vika niissä on, tai esimerkiksi ne on liian läpinäkyvät, että näkyy alusvaatteet läpi. Mutta sitten tänään, kun mä kävin Zarassa, mä ihan sattumalta löysin nämä housut. Ja ensin mä ajattelin, että no mä testaan, mutta mä olen aika varma, että ne ei ole hyvät, että niissä on myös jotain. Mutta ne sitten oli aivan ihanat, ihan täydelliset mulle. Ja mä tietysti heti ostin ne. Ja nämä on tällaiset valkoiset tai luonnonvalkoiset farkut. Ja malli on Mom Feet. Tässä on korkea vyötärö ja ne ei ole sitten ihan täyspitkät, vaan ne jää vähän sille pikkasen niinku lyhyeksi, mutta mun mielestä kesäksi tää on ihan okei, koska ne näyttää aika hyvältä esimerkiksi balleriinoiden kanssa tai tennareiden kanssa. Ja hauska juttu on se, että nämä on mun ensimmäiset ja ainoat farkut, koska mulla ei ole siis farkkuja, mä en käytä farkkuja, mä en ole sellainen farkku girl. Mä muutenkin tykkään enemmän mekoista ja hameista, mutta jos mä käytän housuja, niin yleensä ne on vähän semmoset niin kuin hienot housut, puvun housut. En käytä farkkuja tosiaankin, mutta nyt mä päätin, että okei, mä voisin testata tänä kesänä, jos nämä olisi hyvät, jos ne toimisi mulla. Ja mä yleensä tykkään sellaisista monokromisista lookkeista, että kaikki vaatteet on niinku samaa väriä tai samaa sävyä. Ja mä ajattelin, että niiden kanssa toimii tosi hyvin sit esimerkiksi joku beige neule tai semmoinen valkoinen / beige, niin kuin tääkin esimerkiksi tai joku muu. Beige neule, nää ja sitten jotkut balleriinat tai tennarit. Mun mielestä voisi olla tosi kiva semmoinen kesäilta outfit, kun lähtee kävelylle. Silleen, kun on vähän pikkasen viileitä, mutta silti pärjää, niin mun mielestä nämä olisi siihen just tosi sopivat. Ja en malta odottaa, että pääsen käyttämään niitä. En tiedä, tulenko mä näyttämään teille tällä videolla, miltä ne sit näyttää mun päällä, mutta ainakin jossain vaiheessa jollain videolla varmasti näette ne, koska haluaisin tosi paljon jo testata niitä ja varmaan jo tänä iltana ehkä laitan ne jalkaan, koska meillä on tänään Tukholmassa aika kiva aurinkoinen sää, +14, niin ehkä ne on just hyvät tällaiseen säähän. Ja sitten vielä yksi ihana pikkujuttu, jonka mä ostin tänään, on meikituote. Ja se on tällainen pikkuinen Chanelin huulikiilto lip gloss. Sen numero on 726 ja nimi on Icing. Ja mä olen
pitkään katsonut sitä ja miettinyt, että ehkä se voisi olla hyvä mulle. Se on tällainen aivan ihana baby pink, vaaleanpunainen ja musta tuntuu, että se on melkeinpä läpinäkyvä, että siinä ei ole niin paljon sitä sävyä tai väriä, mutta luulen, että se on just tällainen joka päivä käyttöön sopiva. Voi käyttää missä vaan, sopii kaikkien asujen kanssa, koska se ei ole liian semmoinen in your face, vaan semmoinen tosi niin kuin hillitty ja kiva. Niin olen tosi tyytyväinen, että sain tämän, koska ymmärsin niin, että tätä sävyä on vähän vaikeasti saatavilla, koska se on vissiin aika suosittu. Niin nyt mullekin on tämmönen, niin mä mielelläni käytän tätä myös, kun on ihana kesä tulossa.